Mitä haluat tehdä elämässäsi? Eikö sinulla ole aavistustakaan? Mahdollisuuksia on roppakaupalla. Totta, siirtyminen koulusta tai muusta opinahjosta maailmalle on rankkaa. Mutta sinun täytyy vain saada tietää mistä ja miten etsiä, niin pääset hyvään alkuun. Tilanteesi on ehkä samanlainen kuin Peterillä. Mikä hänen tarinansa on? No, hän oli 16, kun hän alkoi etsiä työpaikkaa omasta maastaan. Hän tarvitsi silloin nimenomaan tietoa, neuvontaa ja harjoittelumahdollisuuksia sekä kontakteja työnantajiin. Hänen kannaltaan hyviä valintoja olivat yksityiset työnvälitystoimistot ja julkiset työvoimapalvelut. Julkiset työvoimapalvelut ovat todella hyödyllisiä, jos etsii apua verkosta tai puhelimitse tai voi pistäytyä niiden toimistossa. Niiden verkostoon kuuluu nimittäin yli 5000 toimistoa 31 maassa ympäri Eurooppaa. Niillä on myös EURES-neuvojien verkosto, joilta saa apua, jos haluaa mieluummin työskennellä jossain toisessa EU-maassa. Siinä tapauksessa olet kuin Gabriella, joka 18-vuotiaana päätti haluavansa työskennellä ulkomailla. Eka EURES-työpaikkahanke oli hänen kannaltaan täydellinen, koska sen tarkoituksena on auttaa nuoria löytämään työtä muualta Euroopasta. Siinä pyritään löytämään työnhakijaprofiileihin sopivia avoimia työpaikkoja yrityksistä, jotka toimivat muissa maissa. Autetaan hakemusten täyttämisessä, annetaan haastatteluvinkkejä ja niin edespäin. Sen kautta voi myös saada avustusta kustannuksiin, joita aiheutuu haastattelumatkasta tai ulkomaille muutosta. Tai ehkä ajatus rehkimisestä koko elämänsä ajan jonkun muun hyväksi ei vain innosta. Olet siis kuin Saara, joka jo 17-vuotiaana näki itsensä yrittäjänä. Hänellä oli jo tuolloin muutamia loistavia liiketoimintaideoita. Ensin hän halusi kuitenkin hankkia jonkin verran taitoja ja kokemusta työskentelemällä erässä PK-yrityksessä. Niin hän pyrki hakemaan ponnahduslautaa oman yrityksen perustamiselle tulevaisuudessa. Saara löysi sattumalta omasta maastaan muutamia hyödyllisiä ohjelmia, jotka ovat myös Euroopan laajuisia. Ne tarjoavat kaikenlaista tukea, kuten kontakteja mahdollisiin työnantajiin sekä mahdollisuuksia saada esimerkiksi mikroluottoja. No niin, palataanpa sinuun. Tunnetko innostuvasi sinulle avoinna olevista monista mahdollisuuksista? Hyvä niin. Euroopan työmarkkinat nimittäin todella haluavat sinun taitojasi, ideoitasi ja energiaasi, taustastasi, kokemuksestasi tai pätevyydestäsi riippumatta. Mitä oikein odotat? Ota reippaasti ensimmäinen askel kohti tulevaisuuttasi. Ensimmäinen työpaikkasi on lähempänä kuin uskotkaan.